lannoitteen vaihto, eli siitä tähän siis Y4, niin se toi noin 700 kiloa lisää kuiva-ainetta per hehtaari yhdellä sadolla. Ja sitten raakavalkuaistakin niin 25 grammaa per kuiva-ainekilo. Eli se oli aika hyvä semmoinen pomppu siihen. Ja siinä sitten korotettiin typpitasoa tuonne 100 kiloon. Fosforit pysyi samana, eli 10 kiloa fosforia. Ja sitten kaliumia reilusti lisää, eli sieltä tuli 60 kiloa versus sitten tämä tavanomainen, missä oli 20 kiloa. Eli sitä tuli paljon enemmän, kuten myöskin rikkiä. Joo, ensi vuonna varmasti panostetaan enemmän tuohon kaliumin ja rikin määrään. Optimoidaan sitä tähän nurmituotantoon. Saadaan sitten mahdollisesti ne sadolliset sieltä järkevillä kustannuksilla talteen. Ja tietenkin sitten panostetaan siihen nurmen oikea-aikaisen korjuuseen, että saadaan se hyvä kuitu- ja raakavalkuaine sieltä. Ja sitten koko viljan tuotantoa varmasti panostetaan vielä entistä enemmän, että me saadaan siihen lisäksi sitten sitä hyvää kuitua, jos se kuitu jääkin alhaiseksi.